No niin, huomenta munkin puolesta ja tervetuloa. Olen Venäläisen Ville Otavan opistolta ja on ollut tuota SOMY, eli sosiaalinen media yleissivistävä koulutuksen koordinointihankkeen vetäjä aina viime vuoden loppuun asti, eli en enää ollut, nyt ollut muissa tehtävissä, mutta pyydettiin tänne kumminkin alustaa. Ja tätä Tina sanoi, että on ollut pitkään sosiaalisen median kanssa aina 2009 vuodesta ja sitten ollut pikkasen pitempää vielä ilmiön kanssa tekemisissä. Että tota, oikeastaan jos ajatellaan sosiaalista mediaa oikeastaan 2000-luvun puolesta välistä aika paljon niin kehittäjien kehittäjäpiirissä puhuttiin, että mitä, se, siellä on tekemistä oppimisen kanssa tai mitä kaikkea se tulee muuttaa. Ja yksi keskeinen asia, mitä on mietitty, on se, että mitä se sosiaalinen media on. Tätä, nyt eletään vuotta 2014 ja vieläkään tästä määritelmää sille ei ole tullut. Ja, ja mä yhä enemmän itse ajattelen sosiaalista mediaa sitä kautta, että se on itse asiassa yksi tämän avoimen verko- ja tietoyhteiskunnan kautta syntynyt ilmiö ja se on yksi tämän ajan teema ratkaistava asia, mitä tässä ajassa ratkotaan. Että ei ole, se oikeastaan mitä meidän kehittämishankkeita ja eri tekijät tekee arjessa, ne ratkoo sitä, että oikeastaan mitä se sosiaalinen media on se on täynnä vastakkaisuuksia ja ristiriitoja toisaalta se mahdollistaa oppimissa yksilöllistämisen ja sen oman tekemisen eri lailla, mutta samaan aikaan se mahdollistaa myöskin vertaisoppimisen ja yhdessä tekemisen. Se antaa kielellisen ilmaisuun mutta samalla se antaa useamman ilmaisutavan ja niin edespäin. Jotenkin mä itse omassa ajattelussa on ruvennut miettiä, että onko se itse asiassa se äärimmäinen tarve määritellä asiat sille yksiselitteisesti ja pysyvästi niin teollisen maailman ilmiö yleensäkin, että pitäisikö meidän luopua koko sitä pyrkimyksestä määrittää kaikki käsitteet lopullisesti ja pysyvästi ja enemmänkin hakea ymmärrystä. Ja mun mielestä nämä meidän hankkeet on tehnyt sitä työtä aika hyvin, kokeilemalla, kokeilemalla käytännössä asioita tekemällä ja syventää sitä ymmärrystä. Ja siinä on menty aika pitkälle näiden vuosien aikana. Vielä 2000-luvun puolessa välissä oli hyvin tyypillistä, että joku kysyi, että ketä kiinnostaa, että jos mä siellä Facebookissa kerron, että mitä mä syön. nyt ne samat ihmiset katsoi sitä kiinnostunutta kaveria peilistä aamulla, kun ne omat lapset on muuttanut kotonta, niin ne tietää just, että ketä kiinnostaa ja kenen ruoka kiinnostaa, että mitä ne syö. Eli tavallaan on ehkä hiiffattu se, että se on osa sitä meidän ympäristöä ja sosiaalinen media palvelee niitä merkityksiä, mitkä meidän elämässä on. Ja Kuten Tina tuossa äsken sanoi, niin tosi makeita, että se alkaa myöskin niin näkyä se merkitys työssä ja muussakin kuin Facebookissa tai jossain muussa tällaisessa toiminnassa. Yksi iso semmoinen ilmiö, mikä oikeastaan on leijunut kaiken tämän keskellä koko ajan, mikä liittyy oikeastaan se teknologia yleensäkin, niin autonomian lisääntyminen. Meillä on tullut yhä enemmän niin kuin vapauksia valita tapoja tehdä asioita elämässämme yleensäkin ja se näkyy myöskin koulussa. Ja oikeastaan se... Suurin sisältö, mitä meidän kehittämishankkeet oikeastaan on, tai mikä sieltä paistaa kaiken läpi, on se, että sosiaalinen media on koko ajan eri tavoin yksilöllistämistä oppimista, yhteisöllistämistä sitä, antamassa erilaisia ilmaisutapoja, antaa mahdollisuuden päästä autenttisille lähteille ja niin edespäin. Se lisää oppijan autonomiaa niin yksilönä kuin ryhminä siinä omassa oppimisessa. Että se on oikeastaan sen sosiaalisen median pedagogisen hyödyntämisen kannalta ehkä se kulmakivi, mikä sieltä tuntuu löytyvän toisaalta niin äärimmäisen erilaisesta hankkeesta, mitä kaikkea tekee, niin se kaikkia yhdistää. Ja oikeastaan siitä seuraa se mun mielestä äärimmäisen tärkeä eettinen puoli. Eli se, että jos tota opettaja tänä päivänä ohittaa sosiaalisen median tai yleensäkin tieto- ja viestintätekniikkaa, niin minusta se toimii myöskin ammattieettisesti väärin. Se rajoittaa oppijan mahdollisuuksia käyttää omia oppimisen vahvuuksia ja niinku niitä yksilöllisiä keinoja tehdä sitä oppimista. Eli se ei ole minusta enää niinku semmoinen mielipide tai valintakysymys, että käytetäänkö sosiaalista mediaa tai yleensäkin tieto- ja viestintäteknologiaa osana opetusta, vaan se on oleellinen osa sitä erittämistä ja ja myöskin sen oppimisen laadun varmistamista. Mistä oikeastaan minusta niin seuraa yksi sellainen tämän kentän sellainen, yksi keskeinen haaste, että meidän, ää, meillä on äärimmäisen suuria vaihtelevuuksia siinä, että miten opetetaan ja minkälaisia asenteita opettajilla tai niin kuin, minkälaisia kulttuureja esimerkiksi tieto- ja viestintäteknologiaa kohtaan on yksittäisissä kouluissa. Eli Meillä on tällaisia aivan briljantteja, todella fantastisia kehittäjiä, jotka tekee todella oppia oppialähtöistä, yhteisöllistä oppimista ja tieto- ja viestintäteknologia on tukemassa sitä, sitä itse juttua. Ja tällaisia esityksiä tullaan tänäänkin kuulemaan. Mutta sitten toisessa päässä meillä on sitten kouluja, jossa opettajat edelleenkin asenteellisesti kieltää koko tämän puolen. Ja vähän niin kuin haukkuu sitä, että nuoret on siellä Facebookissa tai muualla. Mulla on ikävä kertoa, että mulla on henkilökohtainen kokemus tästä isänä. mä olen oman tyttäreni, tytär on luokalla, niin hänen vanhempainillassa on ollut kuuntelemassa sellaista koulun opinto ja saarnaa, missä meitä vanhempia, siis meitä oli semmoinen liikuntasali täynnä, niin valistettiin, minkälaisia oppimisen vihollisia näillä meidän lapsilla on siellä tuota arjessa. Ensimmäinen oli tietokone, toinen oli puhelin, kolmas oli vähä, vähäinen uni ja sitten neljäs oli asenne. Nyt mä en ole ihan varma, että kenen asenteesta hän puhui siinä, mutta, mutta, mutta tällaista on oikeasti ja siellä osa vanhemmista nyökytteli kiltisti mukana. Ja mä tietysti itse henkilökohtaisesti ponnahin pystyyn ja että anteeksi, mutta mun oma tytärni niin elää koko elämässä niin työssä kuin vapaa-aikana näiden oppimisten vihollista keskellä, mitä mitäs meidän kanssa pitäisi tehdä. Ja tässä koulussa esimerkiksi on ollut tapana, että kerätään puhelimet pois silloin, kun alkaa oppiminen. Eli kuvastaa sitä, että mikä eri arvoisuus meillä tällä hetkellä tässä kentällä on. Se, se on sellainen, mihin mä toivon ratkaisuja. Mä luulen, että ratkaisu voisi löytyä täältä jostakin. Että toinen sellainen, mikä tämän koordinoinnin aikana on tullut eri yhteyksissä, on se, että Hyvin monella opettajalla on tarve saada selkeitä vastauksia ja ohjeita. Tässä muutama, pari vuotta sitten taisi olla sellainen, että piti olla selkeitä ohjeita siitä, että mitä, miten sitä Facebookia nyt saa käyttää opetuksessa. Tai että mitä niiden tekijäoikeuksien kanssa tehdään. Teenkö mä nyt väärin, jos mä laitan sen lapsen kuvan sinne verkkoon? Tai mit, mitä mä oikeasti saan tehdä? Että, että, se on vähän sama tilanne, kun mulla oli yksi sellainen... Olin yhdessä virkistyspäivässä mukana ja meillä oli semmoinen porukka, jossa kokeiltiin kaikille uutta lajia. Korfpalloa. Onko tuttu laji tätä, Kyseessä on tämmöinen lentopallon ja koripallon yhdistelmä. Itse asiassa aika hauska ja nopea peli. Mutta, tätä, niin meillä oli semmoinen ammattimainen siis kaveri, joka on pelannut sitä, niin veti sen jutun meille ja kertoi ohjeet. Ja meidän porukassa oli yksi semmoinen henkilö, joka tota, kyseli hirveän tarkkaan niitä ohjeita. Ja, siis meillä meni todella kauan sinne, että mä olin vähän sille oli tosiaan kiva päästä niin kuin vähän ehkä päästäisiin vaikka pelaamaankin. Kysyin jatkuvasti lisää ohjeita. Ja, sitten kun me viimeinkin päästiin, meillä oli oikeasti varmaan 10 minuuttia näin peliaikaa. Ja, sitten me päästiin pelaamaan ja sitten niin kun lähdettiin pelaamaan, niin eka kerran kun se sai sen pallon käteen, niin se pysähtyi tälleen. Että, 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 että mitä, mitä jos mä rikon nyt? Eli se on niin pysätty. Meillä on mun mielestä kentällä vähän sama ongelma. Tota, Meidän pitäisi olla tarpeeksi rohkeita nyt siihen, että ei silloin niin kauheasti väliä, jos me jotain pikkasen rikotaan ja me opitaan, mitään kauhean vakavaa siinä ei tapahdu, mutta pitäisi vaan pistää, pitää se palloliikkeessä. Ja tuija on nyt varmaan ensimmäinen tästä porukasta, joka on pitänyt palloliikkeelle. Toivottavasti näillä sanoilla, että Tuija jatkaa. Kiitos.